Jahas. Taas olis tarjolla sulkapalloa. Nyt on miesten kaksinpeli A. Otetaan toi. Se on Saranen vastaan. Thomas vastaan Jaska. Let the play begin. Se on 0-0. No niin, peli alkakoon. Oma veikkaus. Mustasortsinen kaveri voittaa. Jaha, sä tulit taas. Mitä mä syyn nyt sulla? Nyt on tämmönen smoothie. Mikä, onko se terveysmoothie? Onko se mansikkamakuna? Luomu mustaherukkaa, heräpoteita, pari banaa. Mitä sä haet tuolla? Hyvä suora. Eikö pasta siihen riitä? Saanko mä Christian kertoa sulle pienen salaisuuden? Miten sua kiinnostaa noi yleiset SM-kisat helmikuussa? Sulkapallo. Niin. Kyllä, varmaan yleensä. Okei. Ootsä käynyt paikan päällä? Yleensä. Okei. Siihen on tulossa ehkä pieni muutos. Ei muutos. On tulossa lisäys. Nimittäin semmonen juttu kuin minä tämän kaiken paskan alun laittanut alulle. Ja Arto Lahtinen, Sami Pajunen, me tullaan pitää kisastudio siellä lauantai-iltana. Joo, lauantai-iltana ja finaalipäivänä. Joo, meillä on niinku, nyt on tilanne se, että meillä on kaikki asiat on silleen valmiina. Mut liiton kanssa meillä on neuvottelut tossa kuun lopussa, niin katsotaan. Joo. Vähän siisti homma. Se striimataan johonkin. Mä en tiedä minne. Sun Facebook-seinällä. Ei. Se on vähän niinku auki vielä, mutta sille ei oo mitään väliä. Mä ajattelin, että kun semmoista ei oo ennen tehty, tai kukaan yksityinen ihminen ei oo tehnyt. Sanotaan, että kaikki ihmiset, joiden kanssa me ollaan juteltu, on ollut niin myönteisiä. Ja alusta asti mä oon sanonut, että me ei oteta sponsoreita siihen. Monesta syystä. Mä en halua sponsoreita siihen. Mä haluan koko ajan, että se puhuu, vitsi, mä kehun sitä ja tätä nyt. Ja sitten me tehdään se nolla budjetilla. Täysin nolla. Nää on niinku ne jutut, mut avataan WhatsApp-ryhmä, minne saa lähettää kysymyksiä ja tommosta. Mutta tää on vielä alulla, että mut katot, miltä kuulostaa? Saa tulla puu paskan meidän kanssa, jos haluu. Kyllä se paska tulee takas. Hei, nyt on tilanne 5-9. Tuleeko 6-9? Tuleeko 6-9? Äsken tuossa yhdessä pelissä tuli, mutta kyllä mä toivon aina. 6-9, se on semmonen käännekohta. Menee nauhalle. Tää menee mun kuuluisaan YouTube-kanavaan. Eli 6-9. Sopii heittää mitä. Sopii heittää. Ihan sopii heittää ihan mitä vaan. Analista suuhun. Kaikki siitä väliltä kai. Sä voitat. Se on 7-9. Tässä on aika paljon kiinni kaavasta välillä. Mikä? Kaavio vaikka. Joo, totta kai. Se on hyvälle puolelle kaavio. Tosi helppo eka. Sitten kun se on. Ai jaa.
Niin hyvät ihmiset, mä juttelin ton näköisen kaverin kanssa, Christian Stuhr. Oikein vaan. Kyllä, mä tiedän ruotsin kielin. Miten suomalainen lausuu sen? Christian Stuhr. Joo. Ui, näittekö hyvät ihmiset? Toi oli Jaskalta. Oi. Hieno pallo, hieno piste, hieno kääntö. Ah. Jahas, 5,5 minuuttia kohta pelattu tätä peliä. 80, Jaska syöttää. No, kattokaa toi pallo. Ei se ole leveä. Jaska otti yhden reunan lyönnin, mutta se ei siirtänyt jalan jalkaa. Se oli kuin patsas, mutta yläkroppa liikkui. Hauskalta näytti kyllä sinänsä. Kato, 10-10. Mitä, onko Jaskalla joku tauko vai? Siinä joku oma tauko siellä. Voisit sä Krisu mennä tuonne sanoa, ettei saa pitää omia taukoja, kun vastustaja välttämättä tykkää siitä. Mä juttelin Jaskan kanssa tossa äsken ennen peliä, niin mä sanoin, että se on välillä kuin känninen harakka siellä kentällä, mutta jotenkin vaan se pallo tulee yli sieltä. On kyllä jännä näköistä. Mutta kun se tekee semmoisia pyrähdyksiäkin vielä, semmoisia täysin ylimääräisiä, mutta en vitti kertoa, mikä oli vastaus. Se oli verkkovirhe. Näitä. Tää mustapaitanen löi verkkoon mailan. Voi, et sä nähnyt? Kun toi Raninen nosti pallon, niin kaveri löi verkkoon mailan. No jos se nyt hävii ton pallon, ei mitään. Hävisi se pallo. Ihme, ettei kaveri itse huomannut. Voi, Jaska, 11-11. Ensimmäistä erää mennään. Monta peli sulle tulee väkisin? Ihan monta, mä lähden löytämään, kun pistetään. Mä en jaa sen päin. Huonosta asennosta lähti lyömään, niin 12-11, Tuomas johtaa. Se on tasa peli. 12-12. Harvoin tämmösiä tuloksia pelataan jääkiekossa, mut niitäkin on nähty. Jos mä nyt en ihan väärin muista, niin mitä sä Tuomas ja mitä sä Jaskat? Oliko hyvät lyönnit? Kaksi vikaa lyöntiä, oliko hienoja? Mä katsoin just Joo, Suomi on hävinnyt Kanadalle jääkiekossa semmoset ihan törkeät luvut, kun jotain 25-0 ja tämmöstä. Että 13-13. Suomellakin on muistaakseni Norjaa vastaan joku tämmönen älytön lukema myös. Mutta mielestäni kuin tulee kroppa osuma, niin siitä pitää antaa sulkapallossa 2 pistettä. Ja jos osuu päähän, niin 5. Vai mitä sanot, Christian? Olisiko siinä niin kuin, vähän niin tämmöistä uutta pistemenetelmää? Tähdätään päähän koko ajan. Ei tehdä semmoisia troppilyöntejä muuta, kun kaveri tulee verkolle ja napsii, saatana 5 pistettä. Pelaajat on täynnä täpliä saatana päässä, kun ne lähtee turnauksesta. Se on ihan siistiä. Vähän tämmöstä niinku paintball-meininkiä. Mun mielestä olisi aika erikoista. No, 14-15. Tasaisin merkeinä mennään. Tässä on menty kohta 10 minuuttia. Ja mulla on semmonen semi-pissahätä. Tässä istutaan vielä semmonen, jos tää menee kolmanteen erään vielä, niin tässä istutaan semmonen 20 minuuttia vielä. No, kustaa housua, vähän lämmittää. Ei haittaa. Hetken aikaa, joo. Ei voi mitään.
Se on 15 hyvät ihmiset. Oot se märkä puku, jos kusee sisällä selämmään pidemmin. Onko sulla koskaan ollut märkä puku päällä? Ei ole kuivalla vaan, mutta sukellussa. Okei. Okay. Siis onko sulla sukellusoikeudet? Onko? Miksi? Tulee aina välikäytössä. Aijaa. Kalastamassa? Mitä? Ei. Sä et kalasta sukeltain? Ei. Ei. Mulla on yksi kaveri, joka käy tuolla... Tuolla... Nyt mä en tiedä, se taisi olla leveä kyllä. Ei ole. Onko uusi vai leveä? Näin. Joo, niin tota... Mulla on yksi kaveri, joka käy... Pentti Loikkanen. Käy tuolla Maarihamina tai Ahvenanmaalla harppuunnoimassa. Ja on kova jätkä, saatana tekee ruokaa ja sukeltamassa. Tää on hyvä. Nyt on hyvä pallo ilmassa. Nyt oli hyvä pallo. Tää kääntyy. Shooton Sexton. Mitä sanot? Shooton Sexton. Tässä on kaksi raavasta miestä. On, nää on näyttänyt kyllä. Semmosta niinku... Joo, tää on niinku visuaalisesti semmonen niinku myös katsojille. Että aika raskas ollut kyllä molemmille. Ei vittu nyt. Tää on... Menikö pitkäks? Ei menny. 17-17. Jahas. Mitä veikkaa? Tää voi mennä ihan miten vaan. Mä aina toivon kuule Christian semmonen juttu, että... Että viimeiset pallot, kun pelataan, että sanotaan 3-4 viimeistä palloa, että ei tule kinastelua rajasta tai tämmöstä, tiedätkö, tai että toinen aikailee, syöttää, tiedätkö, jotenkin silleen, että voi tulla jotain epäselvyyttä. Että niinku, nyt mä, se oli pitkä, se on jumalauta, se on täällä on peli, täällä on. Toinen erä. No alkaväli se voi pallo. Mä en lähde jäällä messiin ohi, jos ei ole Jouniin vastaan. Tää on kierijuttu. Mä lyön vittu liikaa vasta ja yhteen nurkkaan. Mä vaan hävin sen pallon vielä, kun lopetan sen kierijyömisen. Se on hauskaa. Joo. Mitä sanot? Nyt on satasen arvoinen piste. Nyt on satasen arvoinen piste. Miten nämä arvot määriytyy? Se määriytyy, millä mielellä mä oon. Se on ihan... vähän niin kuin toinen live-veto. Sanotaanko näin, että nyt tota Jaska veti verkon päältä verkkoon tullen 2018, niin nyt se oli vittu sitä kaivertaa nyt toi homma. Sitä kaivertaa nyt. Oi vitsi. Näin, pieni tauko. Dodi, noin just. Te, jotka olette katsonut mun videoita aikaisemminkin, niin en ole koskaan ollut kenenkään puolella, enkä ole tälläkään hetkellä muuta kuin, että toivon, että molemmat pelaa rehdisti. Tuskin nyt kaverit tulee tänne kusettaa viivoja. Tuskin. Ei. Kyllä. Joo, ei siis. Tähän on alkanut hyvin tää erä Jaskan. Sori, mä vaihdon vähän paikkaa. Tässä mun näyttää seuraavaksi sinne kaverille sikalle. Leveä snaski, mä näyttää se just, miksi se näyttää. Se on, se pitää silleen vielä näyttää, että sulla on niinku maila kädessä. Tiedätkö, tolleen, tiedätkö, tolleen. Ei ollut paljon. Se syö miestä. Mä tiedän, se on niinku... Come on, Jaska. Joo. Jumalauta, mitä? Tässä on pelattu niinku minuuttia. Tässä on jo 4-2 peli. Vanhoilla syöttö tota... Teko vanhoilla pisteillä, niin... Ei välttämättä olisi ollut edes yhtä nollaa siellä, kun sai vain syötöstä piste. Ei joka syötöstä vaan. Kato, kyllä se Malajan ohjaaja, se on
Se edes on viivalla. Se oli sisäpuolella. Moi vittu. Oliko hyvä? Oliko hyvä? Mä näin sen. Se Raninen löi sen varmasti ulos. Se vielä tähtää ulos. Tuossa katseltiin tätä peliä. Oliko hyvä lyönti toi äskenen? Raniselta. Joo. Nääkin on niinku niin rutinoituneita, että se silleen ei niinku oikeastaan näytä, että tässä tasossa. Mä tiedän. Kato, Malaja sieltä tulee taas jälleen. Malajan turviin tultiin 7-4. Ja nyt on muuten tää... Ei kun Saranen voitti jo ekan erän, niinhän se olikin. Mä meinasin korjaa ton... Erä, mikä syöttö toi on? Mitä? Onko sisällä? On sisällä. Se näytti niin paskalta toi syöttö, kun se lähti. Ja nyt tulee kyllä Tuomakselta luvattoman halpoja. No, Saranen. Se oli se 21-18. Se oli se. Siellä on naiskauneutta viereisellä kentällä. Se on leveä, eikö se olekin? Se on vähän leveä, ei hirveästi. 10-4. Ai! Jaska! Seitsemäntoista minuuttia näyttää pelikello. Pisteet 11-4. 5-11. Ottaako Saranen huilia vai se yritti ottaa round... Miten se on? Back, round bakom ryggen. Pallo, mutta ei onnistunut. Katsotaan. Ja siitä sivaltaen 12-5. Joo, tämä pitäis tykkää, että hei, kenttä 15, tämä ensimmäinen tolppa tässä. Onko se ihan kännissä? Onko? Mä menin kysyä aamulla pojilta, että meinaatko te laittaa tuplapelit siihen, kun sit voi vetää niinku tolpan vierestäkin. Toi on kyllä. Mä yritin korjata aamulla sitä, mut ei pysty. Ei, nyt on jotain kyllä Sarasella. Huono tuuri vai mitä tässä on? Tää menee kolmanteen. Uskokaa tai älkää. Eihän se edes yritä. Se on tava erään mennä. Se on jo luovuttanut 15-5 tässä tilanteessa. Niin yrittäisit sä muuten tämmöisessä tilanteessa? Niin ei. Turhaa. Se on. Näin se vaan menee. Se yrittää vaan lyödä sen. Tärkeä miten säädet vaan ymmärtäisi, kun pitäisi pelaa säädet riippumista. Tenniksessähän se menee silleen mun mielestä, että sä esimerkiksi kesken pallon, jos sä lyöt sen vihapäissään, vaikka tuomari pöytää päin, niin kuin tää yksi sankari teki, löi sitä tuomaria tuota palloa vihaisesti, niin suoraan naamaan. No sehän diiskattiin, mutta kyllä mun mielestä siitä tulee code violation. Tiedätkö? Mutta tää erä on taputeltu. Saranen kyllä huilaa, mutta... Jos nyt joku tietää tämän säännön, niin kertokaa. Eli kysymys kuuluu näin. Että... Ei voi olla semmoista hei sääntöä. Eihän. Voitais olla niinku selkeästi heikompikin pelaaja. Mikä... Ei se voi olla muuten hei. Krisu, ei voi olla semmossa. Saatko sä lyödä sen pallon leveeksi, jos sä haluat? Eiks vaan? Tai
tai tota, sun ei tarvitse edes välttämättä edes lyödä sitä. Mutta, pelitilanne Jaskalle. Kaikki menee. Tässä voi tulla hei hyvä kolmas erä. En sano, että tulee, vaan voi tulla. En ole nähnyt Artoa. Meillä olisi tänään Arton kanssa saunat ja kenties lounas. No sauna nyt ainakin ja sitten lounas ehkä. Ei oo... No, Arton tuntien, niin se haluu kyllä raksii. Vittu mä... Hei, mun synttäripäivä. Joo, tota... Toi... Sami Pajunen kehu tossa yksi päivä, että se oli vetänyt se 21 slicea tossa yksi päivä. Se on kyllä aika onnettomia slicea. No, no, mutta kun siellä on välillä, siellä on todella isojakin. Et sehän siinä on, että... Sehän siinä on, että siellä voi olla niinku vähän isompi, mutta siellä on sit niitä kapeitakin. Mitä mun on lähtee vähän valmistaa? Ei, kun se meni sisään. Christian lähti siitä. Saranen pelaa vaan yhtä puolta kenttää. Se oli siinä. Jahas, kolmas erä. Tästähän voi tulla kuule hyvät ihmiset semmoista kansanjuhlaa, että oksa pois. Joo, Saranen kuule. Se on jo kevyen jaloin tuolla liikenteessä. Ei ollut mitään loukkaantumisia ainakaan. Kyllä mä tästä povaan. Kyllä mä tästä povaan kyllä niin. Hienoa peliä tähän kolmanteen erään. Että... Ja sitten mä toivon, että viimeiset pallot eivät ratkaise tätä peliä silleen, että tulee joku rajalyönti tai joku tommonen ikävä tapahtuma. Esimerkiksi joku tämmönen tyhmä juttu kuin... Ottelupallo on käynnissä, toinen vie toista ihan selkeästi, tulee verkolle pallo, nousee korkealle ja toinen hyökkäämässä. Ja sitten niin kuin näin, just tälleen, että tulee sitten pallo viereiseltä, että sattumoisin toi tuli, että viereiseltä kentältä tulee silleen, että se häiritsee ihan selkeästi jompaa tumpaa. Tämmöstä en toivo, enkä ole nähnyt vielä semmoista. Nyt mä oon ollut niinku 7 turnauksessa pisteitä näyttämässä, niin voin sanoa, että ei oo näkynyt semmoista. Tilanne jatkuu, se on 2-2-3-2. Kyllä tästä hyvä. Hyvä tulee kyllä tästä pelistä. Se on ihan varma, että loppuu. Viimeisestä erästä, että... Jaha, mä kysyin Tuomakselta pelin, tai kolmannen erän alussa, että riittääkö pallot. 3-2 tilanteessa, 3-3 tilanteessa, niin on yksi pallo enää jäljellä. Eli ennustan, että molemmat ottaa vielä pari hassua tötsästä. Ja en osaa sanoa, että kumpi näistä on korkeampana ranking-listalla. Oli kyllä ihan paska syöttö Jaskalta. Todella äärimmäisen huono. Sanoo syöttöspesialisti Jertsi. 5-4. Tuomas syöttää 1-1 erät. 25 minuuttia kohta pelattu tätä peliä. Se on sisällä. Se oli sisällä. Se oli niinku silleen niinku puolittain sisälinjalla vielä. Sanotaan näin, että 25 minuuttia kohta pelattu. Nähän seisoo niinku silleen. Mut voitte kuvitella semmonen juttu, kun ne liikkuu tuolla, kun ne pelaa. Jos ne vaikka on juossut se 15 minuuttia tuolla kentällä, niin ne on päässyt pitkät matkat siinä aikana. Oh, sieltä tuli hyvä isku. Sieltä tuli hyvä isku. Tasoittain pelin 6-6.
6-6. Seuraava pallo sivaltaa pelitilanteen. Susex, sanoi ruotsalainen. Tai suomen ruotsalainen. Jaha. Ui, miten hyvä drive-lyönti. Kolme. 1-3. Siinä oli Tuomakselle 3 iskua, Jaskalle 1. Se on sitten Suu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 u
ihmiset, mahdollisuus tulla ei olekaan enää. Nyt on mahdollisuus tulla suu otta, eikä otta suu. Nää on nää kuuluisat, mitä edelleen täällä minun videoissa niin ruokitaan, mutta tossahan on Sheikh Niye 96. Katsotaan mihin tää menee tää peli. Nyt on lievä johto Jaskalla. Tuleeko 6? Tai tuleeko 10-6 vai? Oi oi oi. Se on leveä 7-9. Jaskalla iskun paikka. Jaska päätti työntää vastakkaiselle kentälle niin semmonen troppi. Leikattu semmonen. Tuleeko seuraavasta piste tauko? Vai ei? Tällä kertaa tuli ei. Äärimmäisen hieno leikattu troppi. Näytti, että se olisi lyönyt iskun, mutta leikkasi sen äärimmäisen paljon, jolloin saatiin pallon kierrettä ja näin ollen se antaa semmoisen tai se saada pallon hidastumaan todella jyrkästi tai rutkasti. Nyt on hyvä pallon menos, luultavasti pelin pisin pallo. Yhtään isku ei ole nähty vielä. Mä ihmettelen kyllä tuomakselta, että miksi ei ruoki iskua tohon, mutta se on mennyt sisälle. Tää on varmaan tauon paikka. Ja vaihdetaan puolia. Näinhän tässä tapahtuu. Otetaan tauko. Dodin, tässä on jo melkein 28 minuuttia on tätä erää, kun peliä pelattu. 11-9 on pelitilanne. Siinä on Mika Sirén. Siinä on vanha pappa, Saana. Siinä on vanha pappa. Mika, vasenkätinen. Huomasitteko? Näin. Okei. Kolmas erä ja 11-9, 12-9. Se on Tuomakselta hyvä. Näittekö?
siinä oli kisojen hienoin pallo, eikö lyönti. Jumalauta, miten hieno. 30 minuutin kohdalla Jaska lyö. Mikä, nyt on pitkä pallo, nyt on. Oi, nyt ei saa tulla lettiä, nyt on väsymystä ilmassa. Voi vitsi, miten pitkä pallo, nyt Saranen leikkii. Hyvä Jaska. Kohta tulee semmonen. Kumpi tämän pallon voittaa? Ei! Jumakauta, mikä pallo! Oi vitsi! Siinä sai happea ottaa kyllä pallon aikana. Jumakauta! Se oli pitkä pallo. 30 minuutin kohdalla. Herregud! 14. 11. Jaska johtaa. Kato, ottaa happea. Nyt kannattaa ottaa. Jokainen sekunti tämmöisessä tilanteessa on kyllä niin kuin 5 euron arvoinen kyllä ihan kevyesti. Että... Tää on leve. 15-11. Se on sit viimeinen pallo. Oi. Toivottavasti tää riittää, ettei tuu semmoista ylimääräistä pojille. Tässä on jo 32 minuuttia kohta menty. Tää on ollut kyllä viihdyttävä peli. Oi, saakuli, kun oli hyvä. Hyvin nousi ilmaan. Kevyet jalat ja tolleen. Voisi sanoa olla vähän korkeampi. 32 minuuttia videointia tapahtunut. 12-15. 13-15. 14-15. Tästä tulee tiukka. 15. Oi saakuli, hyvät ihmiset. Nyt, jos koskaan, kannattaa jo tulla paikan päälle Matinkylän katsomaan viimeiset pallot. Se on leve. Viereisellä kentälläkin alkamassa aika herkkupeppu peli. Siellä on pistenäyttäjä. Huhhuh, 16-15 Jaska johtaa kolmannetta erää. Hyvä seivilyönti. Sitä tekee Tuomas Kroppi. Jaska hakee. Jaska päättää pelin. Tää pallon tohon 17-15. Huhhuh. Oi luoja. Mitäköhän tästäkin tulee, hei. 34 minuuttia. 17-15. Seivi lyönti. Ei jumalauta. Se on vähän ilmanen piste. Ei vitsi. 18-15. Jaska syöttää. Onko Jaska menossa vielä eteenpäin tästä? Kohta nähdään. 18. Tää on iso pallo Jaskalle seuraava. Tää on iso pallo. Haluu ratkaista. Tuomas nostaa. Tulee troppi. Nyt. Oi jumakaan!
Jumalauta! Ei vitsi! Ei vitsi, mikä lyönti! Tossa sanotaan, että tossa leikattiin palloa todella jyrkästi. Ja sai hidastettua sen. Nyt on iso pallo, nyt on iso pallo. Nyt varmaan Jaska hakee kyllä. Ja rystyltä haetaan seivilyönnin. Ei enää tohon jaksanut. 16-19. Seuraavakin pallo on arvokas. Oi, oi, oi. Kumpikohan tämän vie vitsi? 16-19. Ihmiset, jotka tuolla on päässeet näkemään kyllä hienon näköistä sulkapalloa. Jaskalla 4 ottelupalloa. Jaska ottaa vähän happea. Tuomas on valmiina tuolla, jotta on vastaan. Täältä on siellä vanha herra dyykkaamassa. Mutta nyt Jaska. Rauhallisesti vaan syöttö. Rauhallisesti vaan yli. Pani. Mitä tekee Tuomas? Lähteekö jallittelemaan? Haluu väsyttää Jaskan. Ja voi jumalauta. Tää oli hieno ottelu. 21-16. Jaska voitti kolmannen. Ei vitsi.